Onpa kiva nähdä, että täällä on näin paljon ihmisiä paikalla. Meillä on nyt paikalla ilmeisesti sellaisiakin, jotka ei ole noihin mallinnusryhmiin osallistuneet. Niin mä ajattelin laittaa teet jumppaamaan ja ensiksi hieman. Mä pyytäisin niitä ihmisiä, jotka on mallinnusryhmien työskentelyyn osallistuneet tämän syksyn aikana, niin nousemaan seisomaan. Aika vaikuttava joukko, ja mä tiedän, että kaikki ei ole edes päässeet tänään paikalle. Jotta tulee näkyväksi se, että kuin haastavaa tämä työskentely on ollut, niin ne saa istua, jotka on koko ajan ymmärtäneet kaiken. Sekä täällä suuressa salissa että niissä työryhmissä. Eiks kukaan? No kyllä mä odotin, että aika paljon jää seisomaan, mutta kyllä mä luulin, että joku edes olisi istunut. Hirveän kiva, että se tuli näkyviin. Ja kuten huomaatte, niin meillä seisoo aika paljon muitakin kuin kokemusasiantuntijoita. Se viesti on jotenkin tullut vahvasti tässä pitkin syksyä, että välillä on ollut aika vaikea ymmärtää sekä ammattilaisten että kokemusasiantuntijoiden toisiaan, että sitten soja te ihmisten toisiaan ja ylipäätään ihmisten toisiaan. Mutta kiitos teille kaikille, että olette täällä paikalla edelleen. Saatte istua. Osoittaa melkoista niin kuin halua ja sitoutumista työskentelyyn, että jos on puoli vuotta mukana työskentelyssä, jossa ei ymmärrä kaikkea ja edelleen tulee paikalle. Siitä erityisesti kiitos. Mä olisin vielä voinut kysyä, että onko joku, joka ei ole oppinut mitään tämän syksyn aikana, mutta sitten se olisi aika ikävää sormella osoittelua. Mä toivon, että te olette kaikki oppineet jotain. Google on ollut tietääkseni aika monella ahkerassa käytössä, koska termejä on pitänyt selvittää aina välillä. Ja tähän kohti olisi voinut ottaa sellaisen niin kuin tietovisan, että kuin hyvin ne aukeaa ne termit. Mutta koska niihin ei sitten loppujen lopuksi ole kaikille löytynyt yksiä oikeita vastauksia, että aika monella termillä niinkin haastavilla kuin hyvinvointi, niin on todettu, että tarkoitetaan tosi erilaisia asioita. Ja silti ollaan tässä ja kaikki 10 ryhmää on edes jotain saaneet tuotettua. Homma on ollut hankalaa paitsi kokemusasiantuntijoille, niin ammattilaisille. Ja parhaat asiat on haastavia välillä. Ei ole ollut ihan helppoa ja on vaadittu aika paljon sinnikkyyttä, että työskentelyssä on pysytty mukana. Ja kuitenkin valtaosa on pysynyt työskentelyssä mukana tänne asti, niin ammattilaisista kuin kokemusasiantuntijoistakin. Se ehkä täytyy tuosta työskentelyprosessista vielä sanoa, varsinkin kokemusasiantuntijoiden kohdalla. Mä oletan, että useimmat ammattilaiset on täällä ihan työkseen. Meidän ihmiset, sekä mun kautta olleet että nuoret ja muut kokemusasiantuntijat, niin on pääasiassa ihmisiä, joilla on ihan muut työt. Et ne on tulleet tänne, mitä meillä on ollut 6 kertaa, koko päivän juttuja oman työnsä ohella. Monet on joutunut ottaa palkattomia vapaapäiviä tai käyttämään lomapäiviään siihen, että ovat tänne voineet tulla. Ja se on aika iso harrastus, että sellaiset niin kuin koirien agilityt ja muut on paljon helpompia ja vähemmän sitoutumista vaativia. Työskentelyhän ei ole rajoittunut pelkästään niihin työpajapäiviin täällä, vaan niiden välillä on yritetty ymmärtää kaikki se materiaali, jota on tuotettu ja osata kommentoida sitä niin, että siinä olisi jotain tolkkua. Alkuun oli vissiin puhe, että joku niin kuin puoli tuntia viiva tunti menisi aina työryhmien välillä siihen työskentelyyn. Mä en tiedä, onko kukaan selvinnyt niin vähällä. Puoli päivää. Joo, mutta se oli tosi pieni se määrä, joka sille oli varattu. Ja mä ainakin olen kokenut, että ei se kyllä ole ihan riittänyt. Mutta toki jokainen on tehnyt sen verran, kun on kyennyt ja ehtinyt muun elämänsä ohella, ja sama koskee toki ammattilaisiakin. Me sovittiin, että tänään puhutaan vähän, Minnan piti olla myös nuorten puolesta puhumassa, niin siitä, että mikä meidän, me on niitä prosessia pohdittu tässä matkan varrella, niin kokemukset on, ja ne 3 esiin noussutta asiaa on ollut asenteet, rakenteet ja yhteistyö liittyen siihen kokemusasiantuntijoiden mukana olemiseen, ja siihen, että miten palveluista voidaan kehittää hyviä. Asenteista se sinnikkyys, joka äsken jo tuli esiin, niin on sellainen, jota vaaditaan sekä ammattilaisilta että kokemusasiantuntijoilta.
kun sovitetaan yhteen varsin erilaisia tapoja nähdä ja eri merkityksiä asioille, niin siinä vaaditaan sinnikkyyttä ja pitkäjänteistä työskentelyä. Toki vaaditaan myös asennetta siihen, että oikeasti halutaan kuulla ja halutaan ymmärtää sitä toista molempiin suuntiin. Et jotenkin paljon puhutaan siitä, että mitä kokemusasiantuntijoilta vaaditaan, jotta voi osallistua tällaiseen työskentelyyn. Mutta sen lisäksi vaaditaan paljon myös asennetta niiltä ammattilaisilta, jotta se työskentely on aidosti yhteistä tekemistä ja sellaista, joka hyödyntää. Joskus aina kokemusasiantuntijuus on enemmän sellaista, että on hienoa, että kuullaan asiakkaita, mutta sitten se ei välttämättä vaikuta siihen työskentelyyn. Sen takia sen on oltava harkittua, että se ei riitä, että on halu, vaan sitä pitää yhdessä pohtia, että miten se on mahdollista tehdä niin, että tavoitteet toteutuu. Rakenteet on sellainen asia, joka ei varmaan ole niin kuin työskentelyyn osallistuville ammattilaisille kauheasti näkynyt, mutta kaikki kokemusasiantuntijat, jotka täällä on ollut mukana, niin tulevat jonkinnäköisistä ryhmistä tai järjestöistä niin, että meillä kaikilla on ollut mukana tai tukenamme jonkinnäköinen taustataho. Tämä työskentely ei olisi onnistunut, jos me oltaisiin jotenkin niin kuin kutsuttu yleisesti asiakkaita vaan osallistumaan tällaiseen työskentelyyn. Tämä on ollut haastavaa myös niille, jotka kehittämistä on paljon aikaisemminkin tehneet. Mutta tällaiseen työskentelyyn osallistuminen edellyttää sitä, että tavallaan on jo aika pitkälle käsiteltynä se oma kokemus ja sen lisäksi mietittynä se, että mitä siltä kehittämiseltä haluaa ja miten sitä tekee niin, että voi saavuttaa niitä, mitä sillä haluaa. Tällainen työryhmätyöskentely on yksi tapa olla kokemusasiantuntijana mukana, mutta se ei toki ole sellainen, johon kaikki kykenisi eikä kaikkien tarvitsisikaan. Sen takia me tarvitaan rakenteita siihen, että voidaan kuulla monella tavalla ihmisiä, niitä asiakkaita, niin lapsia, nuoria kuin aikuisiakin. Jos me kuullaan vain niitä ihmisiä, jotka lähtee mukaan tämmöiseen työryhmätyöskentelyyn, niin sitten se jää aika kapeaksi. Toki meidän kokemusasiantuntijat, jotka täällä on mukana ollut, koska ne tulee niistä omista ryhmistään, niin niillä on ikään kuin kokemustietoa enemmänkin kuin vaan se oma kokemus. Mutta siitä huolimatta pitää olla sellaisiakin tapoja kuulla, jossa tulee kuulluksi myös ne, joille tämmöinen työryhmätyöskentely ei ole se oma tapa toimia. Me kovasti toivotaan, että te ammattilaiset ja erityisesti ne, joilla ei aikaisemmin ole ollut kokemusta kokemusasiantuntijoiden kanssa työskentelystä, niin olette oppineet tämän syksyn aikana jotain. Me ollaan toki opittu myös paljon siitä, että mitä kaikkea tällainen näin pitkä ja laaja työskentely vaatii. Mutta myös niin, että olisi toivottavaa, että sellaista jotain on opittu, jolla jatkossa työskentely sujuu helpommin. Ihan niin kuin saumattoman sujuvasti ei ole mennyt tämä syksy, mutta hyvin on saatu paikattua ongelmat sitä mukaan, kun niitä on tullut. Ne rakenteet on siinkin mielessä tärkeitä, että ei ole niin, että meillä ei ole tällä hetkellä Suomessa jotenkin kattavasti koko maassa joka puolella jo olemassa kokemusasiantuntijaryhmiä, josta ihmisiä voisi kaikenlaisiin työskentelyihin vaan poimia. Vaan kyllä se edellyttäisi sitä, että niitä rakenteita sinne luodaan ja että se kuuluu jollekin siellä, on se sitten kunnissa tai maakunnissa, mutta että se olisi jonkun tehtävä sen luominen. Rakenteisiin vielä sen verran, että aika monesti sekoitetaan sit myös se, että semmoinen niin kuin vertaistuellinen toiminta ja kokemusasiantuntijatoiminta tai vaikuttamistoiminta niin kuin yhdistetään niin, että ainoa keino päästä vertaistuellisiin juttuihin on se, että lähtee kehittämään, joka ei ole kauhean hyvä suunta siinä mielessä, että vertaistukea toki tarvitsee myös ne, joilla ei ole kykyä tai halua tai kiinnostusta siihen kehittämistoimintaan, mutta niitä päätyy sinne mukaan, koska muuta vertaistukea ei ole tarjolla. Mutta sitten kuitenkin niin päin, että käytännössä aina se kokemusasiantuntijuus edellyttää sitä, että sulla on myös sitä vertaistukea, jotta sä voit tuoda esiin muitakin kuin ihan vain omia kokemuksia ja nähdä laajemmalta sitä asiaa, mitä oot kehittämässä. Yhteistyöstä, joka oli se kolmas pointti. Yhteistyö ei ole ihan helppoa, niin kuin ollaan täällä huomattu, ihan ryhmien sisällä ja ryhmien välillä.
Ja sitten toisaalta jotenkin se yhteistyö, johon täällä on törmätty sen hankaluuteen, niin se on niiden ihmisten elämää, jotka niitä palveluita tarvitsee. Et meillä on aika vähän ihmisiä, joille lastensuojelu esimerkiksi olisi ainoa palvelu, jonka piirissä ne on. Et useimmat perheet ja lapset, jotka on lastensuojelussa, niin niillä on myös muita palvelun tarpeita. Ja ne palvelut puhuu edelleen todella huonosti keskenään. Ja siinä, missä ammattilaisten on ollut täällä vaikea ymmärtää sitä aina välillä, että mitä ne toiset puhuu, niin ihan samojen asioiden kanssa ihmiset siellä niin kuin arjessa kamppailevat. Et siksi olisi hirveän kiva, jos se yhteistyö lähtisi sujumaan niin, että sekä eri alat että ihmiset, asiakkaat tarkoitin, ymmärtäisivät toisiaan ja löytäisivät tavallaan yhteisen näkemyksen siitä, että miksi meillä ylipäätään on lasten ja perheiden palveluita. Että se välillä tuntuu perheiden näkökulmasta ne palvelut rangaistukselta tai uhalta, ja kuitenkin yhteiskunta toki haluaa tuottaa niitä palveluita ihmisten avuksi. Se, että se ei aina siltä näytä, tarkoittaa sitä, että jotain pitää tehdä, ja se jotain ei kyllä niin kuin ole se julkisuuskuvan muuttaminen, vaan niiden palveluiden muuttaminen. Toki tehdään myös paljon hyvää, ja ne kokemusasiantuntijat, jotka täällä on mukana, on kaikki niitä, joilla on myös hyviä kokemuksia. Sellaiset ihmiset, on ne sitten nuoria tai vanhempia, joilla on pelkästään huonoja kokemuksia esimerkiksi lastensuojelusta, ne ei päädy kehittämistoimintaan. Lastensuojelusta voi selvitä, vaikka ei saisikaan hyviä palveluita, mutta ei silloin lähetä kehittämistoimintaan mukaan. Sitten se on vaan selviämistä. Mutta aika harvalla on pelkästään joko positiivisia tai negatiivisia kokemuksia. Useimmilla on monenlaisia kokemuksia, ja aika monella se halu lähteä mukaan kehittämistoimintaan on se, että on kokemuksia joko omia tai muiden kokemuksia siitä, että asiat voi myös toimia, ja sitten myös niitä, joissa ne ei toimi ollenkaan, joka on aika iso ristiriita, jonka ratkaiseminen ei yleensä ole välttämättä ollenkaan resurssikysymys, että ihan samoilla rahallisilla resursseilla voidaan tehdä myös hyvää työtä. Mutta siihen yhteistyöhön pääseminen edellyttää sekä niitä asenteita että rakenteita, jotta se toimii. Yhteistyöksi ei riitä se, että ollaan samassa huoneessa, tai se, että luetaan samat asiat ja kommentoidaan niitä. Se edellyttää sitä, että halutaan nähdä ja ymmärtää, miksi se toinen ajattelee ja kokee niin kuin tekee, vaikka se poikkeaa siitä, miten itse asiat näkee. Siinä oli ehkä mun kokemuksia tästä syksyn työskentelystä. Mä toivon, että kun te lähdette siellä maakunnissa kehittämään niitä pilotteja eteenpäin, niin te löydätte ne keinot, jolla saatte kokemusasiantuntijoita myös sinne mukaan ja asiakkaiden ääntä. Siihen on Suomessa osaamista ja tietoa eri tahoilla. Sitä ei tarvitse kehittää tyhjästä tai luoda niin kuin tavallaan kokonaan uudestaan sellaista järjestelmää. Mutta se vaatii työtä ja se vaatii sitä, että otetaan huomioon, miten se saadaan toimimaan. Kiitos. Hyvää huomenta. Eli mä olen Katja Lemberg ja Mareenan tavoin edustanut tämän syksyn täällä asiakasääntä. Mulla on noi samat otsikot käytössä, jotka Mareena mainitsi. Eli meillä oli puhetta asenteista, rakenteista ja yhteistyöstä. Mä haluan ensin, että pysähdytään katsomaan. Mä haluan esitellä teille sitä taustaa, mistä mun asenteet ja mun rakenteet tulee.
Kiitos tästä kujajuoksusta. Kaikki se, mitä tuossa videolla näkyy, on mulle ihan itsestään selvää. Nyt siellä pyörii seuraavia, antaa niiden pyöriä. Mulle ihan itsestään selvää, mutta tämä oli vähän kuin tämä meidän LAPE-prosessi. Eli yhdessä juostu tuhannen asian läpi, josta osa on jollekin itsestään selvää, jollekin toiselle vierasta. Ja mitä tästä loppujen lopuksi on jäänyt käteen, niin me tiedetään vasta ensi vuonna. Kokemusasiantuntijuus, asiakkaan ääni, Suomen kansalaisena oleminen, kun mietitään kansalaiselle tarkoitettuja palveluita. Siitähän tässä itse asiassa on ollut kysymys. Mutta se, että me koetetaan yhdistää montaa erilaista toimintakulttuuria, tapaa olla ja tapaa tehdä, niin se ei tietysti ole aina ihan hirveän helppoa. Ja sitten toisaalta mä vanhana kehittäjänä kysyn, että mikä tässä on ollut vaikeaa. Tämähän on ollut kehittämistyötä. Seuraava video ei kestä kuin 30 sekuntia ja nyt saatte jopa jo niin kuin äänen mukaan tähän. Ja vielä pieni jälkikommentti tietoperusteisuuteen ja tutkimukseen perustuvaan. Ette itse asiassa saakaan, koska se ääni ei näköjään kuulu, mutta tässä mä vaan esittelen myös niitä tietoperusteisuutta ja tutkimuksia, joita myös kokemusasiantuntijuuteen, asiakkuuteen, kuitenkin löytyy. Niitä löytyy palasina jo Suomesta, mutta varsinkin ulkomailta. Eli ajatus siitä, että yhdessä asiakkaiden kanssa kehitetään, ei maailmalla ole edes uusi. Eikä se itse asiassa ole uusi edes Suomessa. Kaikkihan on rakennettu asiakkaiden tarpeiden pohjalle. Nyt meillä on vain laivan käännöksen kohta. Minkä takia minua kiinnostaa olla mukana kehittämistyössä, on mä kerron teille yhden kehittämiskokeman omasta elämästäni. Mä ajattelin, että mulla ei ole mitään tekemistä palveluiden kehittämisen kanssa monta vuotta, ja sitten mä totesin, että itse asiassa mä oon tehnyt sitä luonnostani aina. Mä olin mukana ammattikorkeakoulu-uudistuksessa aikoinaan, ja olin niitä ensimmäisiä, jotka lähti mukaan sieltä asiakaspuolelta, eli oppilaiden puolesta siihen kehittämiseen. Mä tulin vahingossa kehittäneeksi tukioppilastoiminnan ammattikorkeakouluihin. Se, että kehittämistyössä käy hyvin äkkiä niin, että kun jotain kehität, susta tulee asiantuntija ja sut repästään eteenpäin. Mä 10 vuotta myöhemmin uudessa työssäni päädyin eläälle ammattikorkeakoululle kehittämistehtäviin ehkäisemään opiskelijoiden opintojen lopettamista. Ja ensimmäisessä palaverissa mä kuulin, että kaikilla Suomen ammattikorkeakouluilla on käytössä tutor-toiminta. Ja se rakenne kuulosti kauhean tutulta. Se oli jotain, jota mä olin ollut kehittämässä 10 vuotta aikaisemmin. Ennen kuin mä ehdin ruveta hihkumaan, että jipii, tiedättekö kuka ton on kehittänyt, mä kuulin sen ongelmat. Keskeneräisestä rakenteesta, jota mä en ollut kunnolla ohjeistanut, enkä kunnolla eteenpäin siirtänyt, oli tullut jotakin, josta oli tullut oppilaitoksissa suuri ongelma. Ongelma oli tullut siinä, että nuoret opiskelijapojat oli löytänyt hyvän keinon päästä kosketuksiin uusien opiskelijatyttöjen kanssa. Ja mä ihan oikeasti olin selvittelemässä seksuaaliseen häirintään liittyviä kysymyksiä. Enkä ollut kovin ylpeä siitä keskeräisestä rakenteesta, jonka olin taakseni jättänyt. Siksi meillä hoetaan työohjeita, koulutuksia. Monia semmoisia hirveän tylsältä tuntuvia asioita, mutta jotka täytyy hoitaa kuntoon, koska siellä on joku asiakas, joku ihminen, jonka nilkkaan se kolahtaa, jos sitä kehittämistyötä ei oikeasti tehdä kunnolla. Riskien hallinta on sellainen, jota tässä on mietitty koko ajan ja mietitään koko ajan. Meillä oli Learning Cafe ja itse asiassa teiltä tuli todella hyviä pointteja siitä, mitä olisi syytä ottaa huomioon. Ja musta oli ilo kuulla, että moni teistä oli sitä mieltä, että nyt on varmistettava, että kokemusasiantuntijuus, asiakkaiden äänen kuuleminen saadaan rakenteisiin. Meillä oli vähän yhteistä huolta siitä, että tapahtuuko se ja millä tavalla. Osa teistä esitti myös huolta siitä, että tapahtuuko tässä niin, että tulee näennäiskuulemista. Tapahtuuko niin, että meillä rupeaa tulemaan kehittämiseen mukaan kiintiöasiakkaita? Millä varmistetaan, että niin ei käy? Tässä yleisössä oli monia, jotka peräänkuulutti koulutusta, valmennusta, sekä ammattilaisille että kokemusasiantuntijoille. Ja täällä on vielä muukin pitkä lista siitä, mitä riskejä meidän tulee ottaa huomioon ja löytää niihin ratkaisut. Ja siinä kohtaa olin todella iloinen, että edellisellä kerralla me puhuttiin ihan samaa kieltä. Myös minä peräänkuulutan niitä asioita.
Riskeistä täytyy pitää huolta. Täytyy varmistaa, että niitä ei tule. Meidän täytyy turvata meidän kaikkien hyvinvointi. Kuten mun materiaalista näitte, mä en ole materiaalin tuottaja. Ja siitä päästään siihen mun kolmanteen otsikkoon, yhteistyön tekeminen. Minä kaipaisin yhteistyötä teidän kanssa, jotka osaatte tehdä materiaaleja, mallintaa, saada asiat rakenteisiin. Asiakasääntö meiltä kyllä tulee. Sitä on kerätty paljon. Minkä takia mun materiaalit myös näyttää tältä on se, että yksi asiakkaalta tullut palaute ei ole pelkästään kieli, vaan on myös materiaalien ulkonäkö. Värit, miten asiat esitetään, millä rytmillä. Siitä on myös paljon asiakastietoa, miten asioiden kuuluisi olla, jotta ne tuntuisi siltä, että ne on mulle. Tämä on ollut huikea syksy, koska tämä on ollut kehittämistä. Ja mä oon ollut lopettamassa joka helvetin päivä. Ja todennäköisesti jatkan sitä edelleen, koska ellei luovu, ei voi löytää uutta. Ja se on kehittämisen pointti. Kiitos, että olette laittaneet mut luopumaan monta kertaa. Tästä on hyvä jatkaa. Kiitos. Huomenta. Meidänkin puolesta mä oon Sarjanne Paaso. Ja mä oon Helena Inkinen. Tullaan Pesäpuusta. Ja yksi iso unelma toteutui tässä syksyllä, kun myös pienet lapset, eli 6-10-vuotiaat, pääsivät mukaan tätä Lapea kehittämään. Todella toivon, että se on alku vielä paljon, paljon suuremmalle lasten osallisuuden vallankumoukselle. Ja siitä iloisena painatimme tämän muistoksi tämän kortin. Tässä on ihan autenttisia lasten ajatuksia hyvinvoinnista siitä päivästä, joka täällä THL:ssä vietimme lokakuussa. Pidetään me aikuisina ja ammattilaisina huolta, että joka ikisen meidän palveluun tulevan lapsen ikään katsomatta kokemus tulisi kuulluksi. Ja että lapset pääsisivät ei vaan tähän yhteen salapoliisipäivään, vaan jatkossakin mukaan kehittämään ja heidän kokemustietoa haluttaisiin kuulla ja arvostettaisiin. Ja pidetään huolta, että me oikeasti pysähdytään näiden lasten ajatusten äärelle, mitä tähän korttiin on painettu. Nämä on niin syvää ja painavaa asiaa. Meidän aikuisten tehtävän on oikeasti pitää huolta, että lapsilla on perustarpeet, heistä huolehditaan ja että he saavat elää turvassa. Jos me ei kysytä heiltä, että mistä se turvallisuuden kokemus ja hyvinvoinnin kokemus syntyy, niin me ei voida siitä tietää. Jatketaan unelmointia tämän ison vallankumouksen eteen. Tuosta on hyvä jatkaa nuorten puolelta. Mä en puhu pelkästään tästä syksystä, vaan mä puhun oikeastaan ehkä koko vuodesta, koska me aloitettiin lastensuojelun nuorten kokemusasiantuntijaverkoston kanssa tämä työskentely jo viime keväänä. Ja tässä syksyn aikana on sitten sitä jatkettu. Ja siitä päällimmäisenä on mulle ehkä niin kuin ton, mä pystyn komppaan Katjaa ja Mareenaa ja Sanne tässä vieressä ihan täysin, mutta että mä jatkan vielä sitten niin kuin täydennän sitä sillä mun omalla ajatuksella siitä, että näiden asioiden lisäksi, mitä he nosti tärkeinä ja jotka allekirjoitan, niin ehkä vielä kaksi asiaa haluaisin nostaa, on se, että se kuulemisen tapa täytyy lähteä sieltä tavallaan siitä, että ketä me kuullaan. Aikuisia kokemusasiantuntijoita, nuoria kokemusasiantuntijoita, 6-10-vuotiaita lapsia, vielä pienempiä lapsia, täytyy kuulla niiden omilla ehdoilla. Ja se on sellaista niin kuin kokemusasiantuntijuuden niin kuin rakenteen jäljiltä tulevaa sellaista niin kuin sisältöä, että jos ei niitä asioita oteta huomioon, niin se on ontto. Et se luo sitten sitä näennäiskuulemista, kun ei olla otettu sen niin kuin asiakasryhmän erityispiirteitä huomioon. Ja että mitä ne asiakkaat tarvii tullakseen kuulluksi, mitä ne pienet lapset tarvii, että se tilanne on tarpeeksi turvallinen heidän jakaa kokemuksia. Mitä nuoret tarvii siihen, että he niin kuin pystyy lähteä sen oman kokemuksen pohjalta rakentamaan jotain uutta. Ja sama koskee aikuisia ja muitakin.
Ja toinen asia on sitten se, että sitten kun se kuuleminen niin kuin tavallaan jollain tapaa vielä viedään tuonne rakenteisiin, niin kenen tehtävä on ottaa sit koppia? Kun ne ajatukset nousee ja kun ne viestit tulee ja ne toiveet tulee, niin kuka on se, joka sitten niin kuin on se, että toi me viedään eteenpäin, tota me lähdetään tekemään, tästä me jatketaan tonne suuntaan. Niitäkin ihmisiä tullaan tarvitsemaan ja paljon, ja niitä rakenteita. Et ne jää sitten tuonne vielä maakuntiin mietittäväksi, että mikä on heidän tapansa toteuttaa. Mutta mä toivon, että siellä hyödynnetään jatkossa sitä osaamista. Mä peräänkuulutan sitä. Meillä on ollut tässä heittämällä lähestulkoon 10 eri järjestöä ja toimia mukana, joista löytyy siis vuosien osaamista, lähes vuosikymmenten osaamista näiden rakenteiden ja sisältöjen kehittämisessä. Niin me toivotaan, että me päästään sinne maakuntiin myös mukaan tekemään yhdessä teidän kanssa. Kiitos. Ja yhdellä lauseella vielä kerron sellaisen ilouutisen, kun saimme Rahikselta tällä viikolla päätöksen, että saamme ottaa seuraavan askeleen, eli aletamme kehittämään myös 3-5-vuotiaiden osallisuutta.
ja kaikki järjestyy. Olen kuullut Jumalasta, mut en ikinä ole hänen uskonut. Tämä laulu tuli meille tuon laitoshoidon mallinnusryhmän kautta ja on ihan oikeasti lastensuojelun sijaishuollossa olleen nuoren miehen kirjoittama viesti meille. Tosiaan, kuten Juhanikin tuossa puheessa jo mainitsi, niin meillä on nyt aika siirtyä näihin mallinnusryhmien tuotosten esittelyyn. Meillä on ollut 10 ryhmää tässä syksyn aikana työssä. Me ollaan vähän yhdistelty tässä seminaariohjelmassa näiden ryhmien tuotoksia, eli ihan 10 erillistä esitystä ei tässä kuulla, vaan vähän vähemmän. Ja se on ihan tarkoituksenmukaista, koska näillä ryhmillä tietysti, kun yhteistä palvelujärjestelmää kehitetään, niin on tosi paljon rajapintoja ja senkin takia ihan perusteltua. Ehkä sellaista haluan kommentoida tässä, että koko tämän meidän prosessin ajan on ollut ehkä semmoinen jonkunlainen pieni teema tässä esillä, että lastensuojelu on ollut aika näkyvästi ihan tämmöisenä yksittäisenä toimintona esillä tässä syksyn työpajaprosessissa. Ja mä haluan ehkä sillä tavalla vähän avata sitä taustaa, että lastensuojelu on tullut tähän lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelmaan vähän eri logiikalla kuin monet muut palvelut. Eli tavallaan lastensuojelussa ei ole kysymys ollut pelkästään tästä ikään kuin palveluiden integroimisesta toisiin palveluihin, vaan myös ihan aidosti niin kuin sellaisesta lastensuojelun työskentelytapojen yhdenmukaistamisesta ja tavallaan sen haltuun ottamisesta, että mitä se laadukas ja hyvä lapsen edun mukainen ja lapsen oikeuksia vahvistava lastensuojelu on. Ja lastensuojelu on sillä tavalla ollut tässä niin kuin enemmän substanssina esillä kuin monet muut teemat, mutta me ollaan näissä ryhmissä saatu onneksi tehdä tätä lastensuojelun kehittämistä tosi moniammatillisesti siten, että siellä on ollut terveydenhuollon puolen ihmisiä kaikissa ryhmissä mukana ja myös perustason palveluiden edustajia ja tosiaan kokemusasiantuntijoita. Tästä on hyvä jatkaa. Kyllä, eli ajattelen, että varmaan ihan puolessa vuodessa kaikkea ei ole vielä valmiiksi saatu ja tosiaan meillä THL:n puolellakin erikoissairaanhoidon osalta myös vahvistuu nyt sitten kevättäkin kohden vielä saadaan lisääkin väkeä mukaan. Ja tietenkin nämä kärkihankeprojektit, jotka maakunnissa käynnistyy, niin sieltä mä luulen, että saadaan taas uudenlaisia ideoita yhdessä tekemiseen. Ja me seuraavana
pyydetään nyt sitten monitoimijaisen arvioinnin työryhmää Kirsti Kumpulaista ja Hanna Tulensaloa esittämään omia näkökulmiaan tähän syksyn työpajoista ja tulevaan vähän hahmottamaan. Ja toivotaan tietysti sitten vähän mietintää, että miten tämä nyt sinne matalalle kynnyksellekin sitten näyttäytyy tämä yhteistyö, kun tätä erityistasolla nyt me mietitään, mutta koko ajan yritetään pitää mielessä, että nämä meidän perheet ja kaikki perheet, jotka kulkee, niin kuten nämä jotenkin sieltä neuvolasaralta asti lähdetään, niin onko tässä jotakin semmoista, jota voidaan tätä monitoimijaista arviointia hyödyntää myös siellä, niin saadaanko sitä kuulla? Olkaa hyvä. Marjatta Kekkonen, oletko täällä salissa? Sun oli puhe kiivaa siellä, tuu vaan heti tänne, vaikka heti huomasimme, että sun nimi ei ole tossa, mutta se ei tarkoita sitä, etkö sinä tulisit tänne. Kiitoksia ja kiitos erityisesti noista ensimmäisistä puheenvuoroista. Ihan jotenkin niin kuin kauhean vaikuttava päivä on ollut mun mielestä niin kuin tähän asti. Kauhean jotenkin koskettava oli erityisesti toi viisi. Mä yritän koota itseni sen jälkeen esityskuntoon. Ja itse asiassa mulla tuli juuri tuossa, kun istuin, niin nyt kun nostettiin tämä monitoimijan arviointi tähän ensimmäiseksi teemaksi, mitä lähdetään purkamaan, niin mulla tuli mieleen toinen päivä 9. seminaari, kun oltiin täällä vähän saman asian äärellä. Ja silloin Mareena, sä näytit sen sun kuvan ja siitä niin kun toit esiin myöskin niitä niin kun asiakkaiden kokemuksia arvioinnista. Ja sen jälkeen mä itse päivitin omaan Facebookiin, että nyt me ollaan kyllä ihan pöpelikössä, jos niin kun tämä arviointi tuntuu tältä, että luukut on kiinni. Ja se on niin kun, mitä ne oli ne sanat, mitä sä käytit, miten niin kun se kokemus siitä oli. Mutta niin aika ikävä se kokemus, että nyt meillä on ihan pakko lähteä parantamaan tätä. Ja mä toivon, että me saadaan niin jollain aikavälillä niin monitoimijaisen arviointiin ihan oikeasti sellaiset periaatteet, että ne muuttuu niin käytännöksi ja ne on niin asiakkaita vahvistavia ja voimaannuttavia ja myöskin meitä ammattilaisia vahvistavia ja voimaannuttavia. Mutta mennään asiaan. Ihan lyhyesti, vielä siis tätä tietysti niin kuin suunnitelmaa, eli sitä taustatyötä, miksi on nyt ylipäätään otettu tämä arviointi yhdeksi teemaksi, niin sitä on niin kuin toki tehty jo niissä niin kuin suunnittelua valmistelevissa ryhmissä, mutta vielä nyt ihan sitten niin kuin alleviivaten, että miksi, niin muutama ihan erityisesti niin kuin lastensuojelun näkökulmasta, että hei, tästä on puhuttu jo kuitenkin aika pitkään ja on tullut jo aika pitkään esiin se, että tarvitaan niin kuin yhteisiä kehyksiä, yhteistä struktuuria, joka niin kuin kokoaa sitä myöskin niin kuin lastensuojelussa tehtävää, keskeistä arviointitehtävää. Ja kun ihan tänä syksynä ilmestyi vielä tämä rajapinnoilla tutkimus, jossa se niin kuin vielä alleviivattiin, niin mä ajattelin, että voiko nyt enää niin kuin enempää tulla tätä tarvetta esiin siitä, että nyt on niin kuin ihan pakko jo saada luotua sitä systemaattista yhteistä viitekehystä siihen arvioinnin yhteiseen tekemiseen. Ja omasta puolestani minä jatkaisin tähän, että myöskin yhteiskunta on muuttunut siihen suuntaan, että näyttää siltä, että lapset ja perheet tarvitsevat entistä enemmän myös yhteiskunnan palveluja. Siinä mielessä, että esimerkiksi muuttoliike on monesti johtaa siihen, että perheet asuu erillään omasta sukuympäristöstään ja se auttaja voi olla sitten viranomainen ja ne yhteiskunnan tarjoamat tukipalvelut, jotka siinä ympärillä on. Ja se, että tarvitaan monenlaista apua, niin johtaa herkästi tällä hetkellä erillisiin palveluprosesseihin, jotka osittain on yhteneväisiä, osittain eriäviä. Ja sitten voi olla monesti niin, että toinen palvelu ei tiedä, mitä toinen palvelu tekee, ja tehdään samoja asioita monta kertaa. Ja
Ja nyt sitten tämän Lapen kautta erityisesti on tullut tämä, että ei nyt keskitytäkään pelkästään siihen lastensuojeluun, vaan nyt on niin kuin ikään kuin avattu tämä iso lipas, että nyt katsotaankin niin kuin tätä koko kokonaisuutta. Eli jo sieltä niin kuin perustasojen lähipalveluista alkaen aina sitten siihen lastensuojeluun ja erityisen tason palveluihin niin kuin saakka. Ja eli niin kuin selkiyttää sitä koko asiakkuuden aikaista jatkuvaa arviointia. Että iso asia, mitä ollaan lähdetty avaamaan nyt, ja nyt ollaan niin kuin jossain kohtaa siinä. Ja tärkeää olisi myöskin, että palvelun antajat, viranomaiset toimisivat yhteistyössä niin, että vastuuta näiden palvelujen yhteensovittamisesta ei jäisi asiakkaalle, potilaalle, vaan se voitaisiin yhdessä tehdä niin, että se palvelu on sujuvaa. Tämä monitoimijainen arviointiryhmä on ehkä hyvä sanoa siitä, että sehän ei ole työskennellyt sillä tavalla, että siinä olisi tarkasteltu erityisesti jotain tiettyä palvelutasoa tai kokonaisuutta tai kohtaa, vaan siinä on todellakin käyty ehkä yleisellä tasolla keskustelua ja ikään kuin ymmärryksen muodostamista siitä, minkälaisia periaatteita, minkälaisia prosesseja ja minkälaisia yhteisiä tähän arviointiin liittyviä teemoja tulisi rakentaa, jotta nämä eri palvelut, ammattilaiset ja myös asiakkaat voisivat olla tässä arviointityössä yhteisesti mukana. Ja on niin kuin ehkä tärkeää muistaa taustana, että arviointiahan tehdään sekä kahdenkeskisesti lapsen ja perheen ja vanhemman kanssa arviointia ja tavallaan tämmöistä avun tuen tunnistamista niin kuin koko ajan palveluissa. Se on ikään kuin osa tätä palveluiden perustehtävää ja tämä ikään kuin luo jo sen perustan sille tavallaan näille monitoimijaisille, voisiko sanoa tarpeille tai rakenteille. Ja tämän asian ikään kuin ymmärtäminen ja mukaan tuominen tähän monitoimijaisen arviointimallin ja mallinnuksen kokonaiskuvaan on tärkeää. Kun tullaan tilanteeseen, jossa esimerkiksi peruspalveluiden voimavarat, keinot eivät enää riitä. Sen lisäksi on ehkä hyvä huomata, että tai jotenkin tämä monitoimijaisen arvioinnin tarve nousee myös siitä tosiasiasta, että täällä LAPE-ohjelmassa todella kehitetään nyt näitä peruspalveluita yhtäältä tämän perhekeskustoimintamallin yhteydessä, jossa ollaan rakentamassa laajapohjasta perustason terveydenhuollon, erityisesti äitiys- ja lastenneuvolan, mutta myös muiden varhaisen tuen tai lähipalveluina ja perustason palveluina tarjottavien lapsiperheiden terveyspalveluiden, että lapsiperheiden sosiaalipalveluiden ja myös yhteistyössä varhaiskasvatuksen ja järjestötoimijoiden kanssa muodostuvaa kokonaisuutta. Ja jo tämä rakenne tuottaa tarpeita, uudenlaisia tarpeita monitoimijaisille palvelu- ja avun ja tuen tarpeen arvioinneille. Sen lisäksi haasteena ja uutena ikään kuin tämmöisenä tarpeena on se, miten tämän tulevan perhekeskuksen ja esimerkiksi koulun opiskeluhuollon, kouluterveydenhuollon välille rakennetaan toimivia arviointimalleja ja toimintakäytäntöjä. Ja on hyvä huomata, että tosiaan tätä monitoimijaista tai monialaista arviointia siinä on jo monissa palveluissa olemassa olevia rakenteita. Mutta tämä ikään kuin tulee nyt tuossa myöhemmin sitten myös, että miten edetään
mutta tämä prosessiajatus siitä, että tämä koskee koko palvelualuetta. Ja mä ehkä haluan tässä kohtaa itse tuoda jotenkin esiin, että lienenkö ainoa, jolle tämän syksyn aikana on ikään kuin avautunut se, että esimerkiksi tämä arviointiasia on tavattoman laaja ja hyvin niin kuin syvälle sekä näiden palveluiden ja perustehtävien ja näiden ammatillisten professioiden ikään kuin tämmöisiin perustavanlaatuisiin rakenteisiin tarttuva ja ulottuva asia. Eli ei ole hyvin kovin yksinkertaisesta asiasta kysymys, ja me tarvitaan paljon työstämistä näiden keskeisten käsitteiden ja lähtökohtien ympärillä, jotta se yhteinen ymmärrys voi rakentua. Ja sitten vähän jotain siitä, että mitä kuitenkin on jo niin kuin olemassa ja mitä taustaa ollaan yritetty sitten myöskin tässä meidän ryhmässä huomioida. Tässä ihan vaan niin kuin muutama esimerkki siitä. Mutta ollaan tutustuttu muun muassa laajan terveystarkastuksen ohjeeseen. Ja siellä on hyvin paljon jo niitä samoja elementtejä, mitä on ajateltu, että sitten tässä yhteisessäkin luonnollisesti on hyvä olla. No sitten syksyllä ilmestyi tämä tutkimuskooste, lapsen elämäntilanteen ja tuen tarpeiden lapsikeskeinen monitoimijainen arviointi, jossa on sitten lastensuojelun näkökulmasta koottuna niitä keskeisiä asioita, mitä tässä kohtaa pidettiin tärkeänä. Ollaan muun muassa siellä määritelty monitoimijuutta ja valittu se monitoimijuus käsitteeksi sen takia, että se meidän mielestä, kirjoittajien mielestä ainakin kun eniten tuo yhteen niitä kaikkia toimijoita ja pitää kaikkia toimijoita nimenomaan toimijoina, että se ei ole vain ammattilaisten, vaan se on ihan oikeasti myöskin asiakkaiden kanssa yhdessä tehtävää työtä. Ja myöskin lapsikeskeisyys nostettiin siellä esiin näin muun muassa. Ja sitten aika hiljattain vasta meillä on päättynyt aika iso Lasse-hanke, jonka loppuraportin tuotoksissa on luettavissa muun muassa laadukkaan arvioinnin elementtejä, että silloin vielä keskityttiin aika puhtaasti lastensuojelun tarpeen arviointiin, mutta nyt ollaan jo taas ihan eri asian äärellä tietyllä tapaa, kun ollaan laajemmassa kokonaisuudessa. Mutta sitten seuraava. Eli sitten niin kun se, mitä aloitettiin tämän ryhmän kanssa miettimään, että mikä tämä meidän tehtävä nyt oikein onkaan ja mihin me nyt oikein keskitytään. Ja me ollaan päädytty malliin viitekehyksen sen luomisen aloittamiseen, jotta me saataisiin yhteinen työväline semmoisiin tilanteisiin, joissa lasten ja perheen tuen tarve on monialaista ja heidän tilanteen ymmärtäminen ja heidän tarpeisiin vastaaminen edellyttää lasten ja hänen läheisten lisäksi useampien eri ammattilaisten osallistumista. Ja me ollaan pyritty luomaan niin kuin semmoista mallia, jonka avulla voisi muodostaa kokonaisnäkemyksen lapsen ja perheen elämäntilanteesta, tuen ja palvelujen tarpeesta sekä asiakkuuden jatkuessa myös palveluiden vaikutuksista. Eli me ei olla haettu nyt mallia johonkin tiettyyn kohtaan, vaan lähdetty semmoista aika yleisestä laajasta kehyksestä liikkeelle. Ja meillä oli isot tavoitteet siitä, että mitä kaikkea me nyt ehdittäisiin tekemään, mutta tänään me esitellään ensimmäistä luonnosta siitä viitekehyksestä. Mutta myöskin periaatteita itse asiassa. Ja ensimmäisenä tässä on kuva siitä, kun yritin hahmottaa, että missä vaiheessa ja mitä tämä monitoimijainen arviointi tarkoittaa. Ja että eihän meillä ole niin kuin mahdollisuutta kaikissa tilanteissa lähteä semmoisen hyvin laaja-alaiseen arviointiin. Ja ensimmäisenä onkin tärkeää, että hahmotetaan ne tilanteet, joissa tätä monitoimijaista ja monialaista arviointia tarvitaan. On olemassa asioita, jotka voidaan hoitaa yhden toimijan kautta. Ja on olemassa asioita, joissa tarvitaan ehkä pari toimijaa. Ja on olemassa asioita, joissa tarvitaan kaikki toimijat. Ja nyt olisi hyvin tärkeää, että me erotetaan, että missä tilanteissa me tarvitaan useampia toimijoita.
sanotaanko näin tässä vielä tuohon jatkona, että meillä olisi ollut ryhmässä valtavaa halua kyllä lähteä puhumaan myöskin näistä rakenteista, että ja ehdottomasti sitä niin kuin tarvitaan, mutta välillä piti olla tiukakin siitä, että no nyt puhutaan niin kuin näistä enemmän näistä sisällöistä. Periaatteiden läpikäymiseen käytettiin yksi kerta, ja tässä nyt on yksi koonti sit niistä, mitä siinä kohtaa tuli esiin. Mutta sitä kokoavuutta ja oikea-aikaisuutta ja sen arvioinnin suunnitelmallisuutta peräänkuulutettiin. Ja sen eettisyys, tietenkin se niin kuin kaiken kattava kivijalka, että arvioinnin täytyy olla eettisesti kestävää. Hyvin keskeiseksi siihen tuli tämä kohtaaminen ja se, että arvioinnin täytyy olla auttavaa. Ja myöskin perheen niin kuin kokonaishyvinvointia katsovaa ja perheen toimijuutta tukevaa. Ja myöskin siinä tiedon niin kuin kokoamisessa nousi mun mielestä hyvin vahvasti esiin tämä niin kuin yhteinen dialogi. Ja se, että on niin kuin selkeä kaikille, mitä arvioidaan ja miksi. Ja että palvelun arvioinnin tulisi myöskin sisältyä siihen osaksi sitä arviointia. No sitten tosiaan nyt tässä kohdin kuvattuna se itse niin kuin viitekehys, johonka malliin se ollaan nyt tässä kohtaa saatu. Ja se on luultavasti yksi asia, mitä edelleen täytyy jatkaa tämän niin kuin hiomista ja pohtimista, että miten tämä nyt sitten, mihin tämä lähtee tästä muotoutumaan. Mutta tähän ollaan pyritty nyt kokoamaan ne asiat, mitä me ajatellaan, että sen lapsen ja perheen kokonaishyvinvoinnin selvittämiseksi niin täytyisi jollain tavalla käydä läpi. Avataan jokaista noista vielä tarkemmin, mutta sanon sen, että tässä on monia samantyyppisiä elementtejä kuin mitä on monissa kansainvälisissä malleissa jo olemassa, että ei tämä ole niin kuin ihan tullut ilmasta tupsahtanut, mutta ei haluttu ottaa suoraan mitään, vaan kuitenkin niin kuin käydä läpi sitä, että mikä se voisi olla se tapa meillä Suomessa. Mutta paljon hyvää ajattelua on tehty ja samat teoreettiset ajattelut on täälläkin taustalla, että miksi toisaalta sitten hylätä se, mikä on jo muuallakin jollain tapaa testattuna. Mutta jotain lisämaustetta ollaan tähän toki saatu. Ja yritetty myöskin todella sopeuttaa tämä suomalaiseen kulttuuriin, miten tämä meillä onnistuisi, kuinka hyvin, niin se varmasti jää nähtäväksi. Mutta tärkeäksi ajateltiin tämä näkökulma, että vahvasti täytyy olla tässä lapsen vanhempien antama näkökulma, tieto, heidän osallisuutensa sen lisäksi, että siinä on myöskin ammattilainen tekemässä sitä omaa arviointiaan. Ja tässä kohdin taas ei voi olla korostamatta sitä, että miten se, niin kuin se kohtaaminen ja dialogisuus on niin kuin ne niin kuin kantavat periaatteet juuri tässä kohdin. No sitten se lapsen tieto osana arviointia. Halusimme nostaa sen aivan erityisesti siihen omakseen sen takia, että se lapsi ei siinä monen toimijan työssä jää sivuun. Ja haluttu tuoda tähän myöskin niitä, joita lapsen hyvinvoinnin mallissa, eli mallissa, joka on kehitetty sen tiedon perusteella, mitä lapset itse ovat kertoneet omasta hyvinvoinnistaan. Eli kuinka tärkeää on se oma arki, se turvallisuus, ihmissuhteet ja se käsitys itsestä. Eli ne teemat tulisi aina jollain lailla käytyä lapsen kanssa läpi. Ja mä ajattelen, että tässä on huomioitu jo myöskin niitä pienten lasten ääniä, mitä on tullut siinä salapoliisiryhmässä, mitä tähän työskentelyyn on osallistunut. Sitten niitä teemoja ja asioita, joita aina pitäisi huomioida ja käydä läpi tällaista monitoimijasta arviointia tehtäessä, niin on lapsen terveys, kasvu ja kehitys sekä somaattinen kehitys että psyykkinen kehitys, sosiaalinen kehitys, minkälainen lapsen kyky sosiaaliseen vuorovaikutukseen on ja miten hän selviää sosiaalista tilanteista.
myöskin vanhemmuus on lapsen kannalta aivan keskeinen asia ja se, että miten vanhempi jaksaa ja selviää kulloissakin tilanteessa vanhemmuudesta. Ja siitä tämä työryhmä halusi nostaa esille tämmöisiä hyvinkin konkreettisia asioita, että mitä tarkoittaa vanhempana toimiminen, joka on merkittävää. Ja näin ollen tuossa sinisellä näkyy niitä teemoja, joita pitäisi yhdessä käydä läpi ja arvioida, mikä on vanhemman kyky ymmärtää lasta, nähdä lapsi, kuulla lasta. Eli että lapsi tulee huomatuksi siinä tilanteessa, missä hän on. Myöskin se, että miten vanhemman toiminta on pysyvää ja ennustettavaa. Se on lapsen kannalta hyvin, hyvin keskeinen elementti myöskin. Miten huolenpito, se käytännöllinen huolenpito onnistuu ja miten vanhemman voimavarat kaikkeen tähän riittää. Sen lisäksi niin myöskin sitten kaikki muu, mitä lapsen ympärillä tapahtuu, mitä tapahtuu perheessä, mikä on vanhempien terveys, mikä on sisarusten terveys, kuinka paljon ne on perhettä kuormittavia asioita, kuinka paljon on tämmöisiä sosiaalisluonteisia asioita, niin kuten työttömyyttä, koskettaako se perhettä, onko mahdollisesti muita taloudellisia ongelmia, miten asuminen on järjestetty, onko siinä mitä ongelmia. Ja sitten yhtenä tärkeänä teemana myöskin väkivalta. Onko lapsen ympäristössä väkivaltaa ja kohdistuuko se lapseen tai joutuuko lapsi sitä näkemään. Se on lapsen kehityksen ja psyykkisen kasvun kannalta aivan olennainen asia. Tai joutuuko hän elämään ympäristössä, jossa on päihteitä käytetään ja kenties niin, että tämä huolenpito ei myöskään niiden käytön takia onnistu. No vielä muutama sana siitä, että miten, niin kuin Marjatta jo tuossa viittasikin, niin tapahtuu paljon niin, että sitä ei tarvitse välttämättä sen monitoimiaisemmin tehdä kuin kahdenvälisenä. Mutta silloin, kun muita toimijoita mukaan tulee, niin sen on vahvistettava sitä asiakkaan omaa toimijuutta, ja tämä on mielestäni tärkeä periaate myöskin. Ja sitten me ryhmässä vähän ehdittiin käydä läpi sitä, että miten sitä monitoimijuutta sitten voi toteuttaa, ja että siinä on olemassa monenlaisia tapoja. Se on hyvä muistaa myöskin, että se voi olla esimerkiksi sitä, että hyödynnetään jo olemassa olevaa tietoa. Se voi tarkoittaa konsultointia, se voi tarkoittaa sitä, että sovitaan yhdessä muista arvioineista tai tutkimuksista, tai se voi olla jo konkreettisempaa yhdessä toimimista, että toimitaan työparina. Tai sitten se voi olla joissain tilanteissa sitä, että ollaan käytännössä saman pöydän ääressä. No, tähän työpajaprosessiin meillä oli käytössä vähän 20 tuntia käytännössä. Ja meidän tavoitteet oli aika mittavat. Ja sanotaan parin kolmen kerran jälkeen huomasimme, että me emme varmastikaan niin kuin pysty kaikkea tätä tekemään, mitä me alussa toivottiin. Ja näin ollen jäi kyllä monia asioita, mitä olisimme toivoneet, että olisimme saaneet pidemmälle, mutta emme ehtineet tässä työryhmässä etenemään. Ja yhtenä syynä myös oli se, että kuinka vahvasti huomasimme sen, että meillä on tarve keskustella, meillä on tarve päästä yhteisymmärrykseen, mitä me tietyillä sanoilla tarkoitamme. Kun tullaan monesta suunnasta, monen peruskoulutuksen niin kuin pohjalta, niin tämä oli mitä ilmeisintä. Eli meillä on paljon vielä tässä tehtävää, ja se olisi tehtävä hyvin vahvasti myöskin peruspalvelujen vastaavan työn kanssa yhdessä. Ja olisi selvitettävä, mitä tämmöisen mallin käyttöönotto edellyttää, minkälaista koulutusta, kuinka paljon, millä tavalla se organisoidaan, millä tavalla sen johtaminen tapahtuu, millä tavalla sitä seurataan. Myös arvioinnin välineistä olisi syytä laatia suosituksia
ja ylipäätään tarkennettava tämän prosessin kulkua. Ja yksi, mikä on erittäin keskeistä, on myös dokumentointi, miten luodaan yhteinen dokumentointialusta, jolla tämä toiminta onnistuu niin, että meillä on tieto käytössä eri toimijoilla. Myöskin olisi hyvin tärkeää luoda systeemi, millä tavalla kerätään tämän tietoa tämän toiminnan vaikuttavuudesta. Kiitos.